Sitten vielä yksi vinkki. Jos halutaan vähän voimaa ja semmoista ilmavuutta soittoon, niin pistetään vaikka muutaman sentin superlani rummun päälle. Peitetään se vaikka kankaalla, että se pysyy siellä hyvin. Niin sanottu taikurin kangas. Ja soitetaan rudimenttia vaikka niin, että aksentti menee kalvoon saakka ja muut soitetaan, se käy vaan superlanissa. Esimerkiksi. Saadaan luonnikasta voimaa ja myös niin, että matalista lyönnistä kapula ei anna kalvosta takaisin. Jos otetaan vaikka joku rudimentti standardi, vaikka downfall of parista tai mikä tahansa, niin taas niin, että aksentit osuu, menee rumpuun saakka ja muut lyönnit käy superlanissa. Tämmöisiä pieniä apukeinoja kukin voi kehitellä sitten oman mielensä ja lahjakkuutensa mukaan.